Terve. Miten menee? Kai se näkyy jotain. Joo. Ei, mutta aina kaikki vlogaajat on silleen, moi, miten menee? Kattokaa mun naavaa, mä meikkasin tän kohan just tästä näin, vähän tota kohtaa tossa. Ja kato, täällä on jotain jonneja täällä autossa. Näyttää nyt takapenkille kun mennään. Terve, mikä sun nimi on? Sä sanoit jo sen. Ai Jonne? Joo. Nice. Silmä. Jesus. YouTube tietää kohta sinut. No vittu jipee. Mitään ei kannata tehdä. Mulla on semmonen periaate, että kato... Mä oon huono intro. Mä en tee kato mitään ilmasta. Meni nyt se vittu se kamera. Täällä on kyllä kovin nätti maisemakeli-ilma. Hyvää päivää. Mitä vittua sinä teet? Patonkikuski vittuilee. Ja tosiaan mä rupeen... Kyllä mä tuun tässä tekee sit sillä Hero 7:llakin videota. Mä en oo vaan nyt jaksanut setuppaa sitä sillä, että saisi se mikkiadapteri tähän kypärään sillä järkevästi. Muistakaa lapset, liikenteessä aina päästetään jalankulkijat suojatien yli. Paitsi jos sinulla on vihreä nuivalo. Ei tällä Pölöjymarilla kyllä tunnelissa kauheasti saa mitään irti tuolla rajoittimella. No ne, nyt ois Duke Kondiksessa. Tosiaan tässähän ei etujarrut pelannut. Ja syynähän oli, kun sylinterissä oleva kumi oli aivan haurastunut, koska onhan se nyt tietenkin yli 7 vuotta vanha. Siis 85 Kotaricrossista vissiin meni suoraan. Tähän ei tarvinnut alkaa mitään 200 osaa makselee. No huoltohan maksoi nyt sitten se makeat 330. Laittoi ne toki tähän uudet öljyt ja suodattimenkin, mut en tiedä. Joo, onhan mulla tässä pari motovlogia aihettakin, mistä mä voisin tehdä sitten erilliset videot. Mutta ne tulee sitten omalla ajallaan, kun ehtii käydä kuvaamassa. Oikein mahtavaa päivää kaikille, se olisi V-Rideri taas täällä ja vihdoin ja viimein. Nyt on niinku virallisesti aloitettu Duke-kausi. Että nyt pääsee tekemään videoita sitten ihan niinku ennenkin. Et nyt mä teen pääosin Dukella videoita, motovlogeja jne, mitä mä nyt... Vähän nyt riippuu mitä mä nyt saan toteutettua. Mutta joo. Katso, jos nyt olisi pikkuhiljaa heräteltyä kanavaakin vähän henkiä, kun se on tuossa talven mittaan päässyt vähän hiljaiseksi. Niin nyt olisi vähän niinku tavoitteena herätellä kanavaa taas henkiä. Missä on ystäveitä?